Unohtakaa kaikki, mitä olette rakkaudessa tähän mennessä tienneet. On oikein rakastaa ja rakastella useampaa ihmistä. Näin ainakin sanoo polyamoristi Joonas Mäkinen, joka on tänään vieraana. Sen lisäksi meillä on yksi avioinen heteromies Ruben Stiller. Hyvää iltaa. Huhhuh, kun on raskasta tämä pääsiäisen vietto. Nyt on joku lankamaanantai tai mikäli eihän näitä nyt nykyään kukaan enää muista. Pääasia, että on vapaa päiviä, palkallisia päiviä ja saa juoda viinaa. Se ainakin tuntuu olevan tämä pääsiäisen perimmäinen viesti. Ja myöskin rakastella ja rakastaa. Tänään puhutaan siis siitä, että voiko ihminen rakastaa useampaa. Ja tämä on ollut isoja uutisten viikon loppu. Mä oon tähän mennessä luullut, että Seppo Taalasmaa on fiktiohahmo. Siis sellainen henkilö, jonka on käsikirjoittajat kirjoittaneet tietynlaiseksi ja se voidaan, sille voidaan tehdä mitä vaan ihan käsikirjoittajan tietokoneella. Mutta ei, ainakin Ilta-Sanomien ja Iltalehden mukaan Seppo Taalasmaa ilmeisesti on ihan oikea hahmo ja hänen kohtalonsa on saanut ihmiset myös järkyttymään. Ja mä en ole kauheasti katsonut Salattuja elämiä monen vuoteen sen takia, että mä lähinnä iltaisin luen venäläisiä klassikoita ja jos katson TVtä, niin se on teemalta joku hyvä dokkari. Mutta nyt katsoin perjantaina tämän kohutun jakson ja ainoa asia, mitä mä en ymmärrä siinä on se, että minkä ihmeen takia Seppo Taalasmaa laittoi puvun päälle lähtiessään vetämään leukoja. Siihen se sitten loppuu, outo sarja. Viikonloppuna suomalaiset on taas rikastuneet. Loton päävoitto oli 7 oikein, niin se jaettiin sosiaalidemokraattisesti tänä viikonloppuna. Se nimittäin meni 10 eri paikkakunnalle. Eli kukaan tässä porukkalotossa ei saanut 1,5 miljoonaa tästä porukasta, vaan 150 000 jokainen, niin kuin tiimihengessä, 10 eri paikkakunnalle. Tämä on ihan hyvä suunta. Mitä suomalaiset sanoo kaikissa mielipidemittauksissa, että he kannattaa tuloerojen tasausta. Otetaan nyt esimerkiksi Pirkko Mäntsälästä, joka Gallupeissa sanoo, että pitää olla tasainen tulojako. Ja hän siitä huolimatta joka lauantai ottaa sen riskin, että saakin enemmän rahaa kuin naapurin Martti. 2 miljoonaa suomalaista ottaa tämän kamalan riskin, vaikka Gallupeissa ne kannattaa tasaista tulojakoa. Tämän takia ehdotan uutta ideaani. Sosiaalidemokraattinen solidaarisuuslotto. Jokainen, joka lottoa, saa tismalleen yhtä paljon rahaa. Ei tule paha mieli kellekään ja tuloerot ei kasva. Saa käyttää siellä veikkauksessa ihan ilmaiseksi tätä ideaa. Sitten yksi uutinen, mulle tuli tiedote Suomen ympäristökeskuksesta. Tämä on mielenkiintoinen tiedote ja viikonlopun uutinen myös siis. Valosaastetta on selvästi aiempaa enemmän Suomessa. Siis Suomen ympäristökeskuksesta arvioidaan näin. Valosaaste voi haitata luontoa ja ihmisten terveyttä. Tämä on kyllä ihan mahtavaa, että neurootikoille on taas uusi syy hermostua. Siis valo on nyt ongelma Suomessa, valosaaste. Siis mietitäänpä nyt hetki, suomalaiset on elänyt pimeässä satoja tuhansia vuosia. Mitä tästä on seurannut? Me alettiin jatkuvassa hämärässä uskoa menninkäisiä tonttuihin. Meidän esi-isät hortoili kiimassa pimeässä eikä nähneet, kuinka rumiin naisiin sekaantui. Eli ennen ihme, että meistä on tullut taikauskoisia rumia serkkuihin sekaantuja. Siis katsokaa oikeasti ympärillinen siellä Mikkeli ABC:llä. Pimeyden takia me näytämme tältä. Lämpimästi tervetuloa polyamoristi Joonas Mäkinen. Kiitoksia. Mites tässä niin kuin rumien ihmisten maassa ja se tekee mieli olla niin kuin moniavioinen? Kyllähän noita nyt löytyy, kun ihmiset vaan tajuaisi, että jokaiselle löytyy ehkä vähän enemmänkin kuin se yksi oikea. Ruben Stiller. Rumien edustaja. Heteroiden edustaja siis. Kiitos. Menikö sun pääsiäinen normaalissa heteroseksuaalisessa vireessä? Työnsittekö samanlaisissa ulkoilupuvuissa sauvoja? Pitkin kaivopuisto, kyllä. Olimme ulkoilemassa samanlaisissa ulkoilupuvuissa. Minkälaista se yksiavioisuus on? Siis anteeksi vaan, mä katson teitä yksiavioisia esimerkiksi tuolla Sellon Prismassa. Ja miehet työntää kärryjä siellä masentuneen näköisinä.
niiden vielä masentuneemman näköisten vaimojen kanssa. Ei se näytä kauhean hyvältä. Syynä ei ole yksiavioisuus. Syynä on ihan joku muu. Suosittelee yksiavioisuutta kaikille. Se opettaa ihmiselle kärsivällisyyttä. Sitä paitsi, mitä pahaa on sitoutumisessa. Niin. Meillähän on nykyään tällainen kulutuskulttuuri tietenkin tulossa ihmissuhteisiinkin, jossa meidän pitää ikään kuin kuluttajina koko ajan vertailla ihmissuhdemarkkinoille, että olisiko vielä jotain parempaa tulossa. Niinpä. Mä kuulin ihan oikeasti mun kauppakorkealaisten ystävien pohdiskelevan sellaista, että nyt mä otan tämän vaimon, jonka mä saan niin kuin tämän näköisenä ja näillä tuloilla. Sitten kun mä oon hankkinut ekan miljoona, niin 40-vuotiaana mä hankin sitten sen paremman näköisen ja sitten ehkä 60-vuotiaana vielä toisen. Että se on ihan markkinalogiikka niin, siinä. Ja idea on nykyään muutenkin vähän tämä, että koska me eletään kulutuskulttuurissa, no mulla ei ole sinänsä mitään sitä vastaan. Meidänhän pitää kuluttaa jotain, jotta markkinat pyörii. Mutta me ollaan jotenkin sisäistetty tämmöinen ajatus, että kaikki meidän fantasiat, kaikki meidän unelmat, niiden pitää realisoida. Mm. Ja kun tämä siirretään seksuaalisuuteen, niin saadaan loppujen lopuksi varmaan tulokseksi anarkiaa. Mielenkiintoista. Joonas siis, sä elät tämmöisessä moniavioisessa suhteessa. Kyllä. Mä en oikein ole ihan varma, että miten tätä voidaan katsojille selkeyttää, mutta että jos me nyt niinku piirretään sut tähän, mieshän on kuitenkin kaiken keskipiste, kuten me miehet tiedämme. Jos tässä olet niin kuin kaikki eivät sitä tiedä. Eivät vielä tiedä. Mutta jos tässä olet niin kuin sinä, niin mitä sun elämässä on tän ympärillä? No ensin voidaan laittaa sinne oikeaan yläkulmaan yksi tyttöystävä. Ja tänne pannaan yksi tyttö. Joo, että siinä on ollut ihan... Mikä tämän nimi on? Mukava pitkä suhde. Nimi en ala kertomaan. No, annetaan joku kirjain sille vaikka. No, laitetaan sille nyt vaikka... Ruotsalainen O. Selvä. Hän on Oosa. Selvä. Sitten täällä tyttöystävällä aviomies. Okei. Okay. Se olkoon nyt vaikka sitten Matti. Matti, näin. Ja laitetaan sitten näille kahdelle ihmiselle vielä vauva. Näillä on vielä lapsi tässä. Joo. Jos nyt vähän vielä tehdään mielenkiintoisemmaksi tätä, niin laitetaan tälle Oosalle sitten vielä tyttöystävä sinne. No tämähän meni mielenkiintoiseksi. Siis tämähän on vielä hassuita tässä meidän niin kuin viktoriaanisessa kulttuurissa, missä me nykyään edetään, niin että tämmöistä lesboutta kuitenkin jollain tavalla palvotaan. Että se on... Se on jollain niin tavalla hieno. Tuohon nyt voisi sitten laittaa vielä, sanotaan semmoisia... Annan Birgitta vaikka tuolla. Osea Birgitta Matti ja tässä on siis Joonas. Joo, ehkä musta voi vetää pari katkoviivaa semmoiseen alustaviin suhteisiin, mitkä tällä hetkellä siinä nyt on päällä. Eli siis tämä on sun tyttöystävä. Kyllä. Tämä. Näin. Ja täällä on sun niinku kaksi muuta tyttöystävää. Kyllä. Ja kenen kanssa, näiden kanssa sä siis niin kuin vaihdat ruumiin nesteitä? Mä en nyt halua yhtäkään heistä sulkea pois, koska tää on, mitä sä et ole ehkä hetero yksiä voi sinne miettinytkään, että ei niistä tarvitse valita näiden ihmisten välillä, vaan voittaa ne kaikki. Niin, mutta tässä on se idea, että tässä voi pelata todella moneen suuntaan. Vielä kun otetaan tämä lesbo-ulottuvuuskin mukaan tähän, niin tämähän on nimenomaan tilanne, joka on myös syrjähypyissä yleisesti olemassa. Että ihminen ei oikeastaan halua välttämättä sitoutua yhteen suuntaan, vaan se voi pelata erittäin moneen suuntaan, joka kieltämättä niin... saattaa aiheuttaa vaikeuksia. Muun muassa hippikommunit ja Matti Kurikallakin oli tämmöinen sosialistinen ihanneyhteisö aikoinaan tuolla yhdessä. Ruben, puhutaan näistä hippikommuneista ihan kohta, käydään pienellä katkolla. Niin katkon jälkeen tietoa siitä, että kun on kokeiltu tällaista moniavioisuutta, niin miten huonosti se on toiminut. Nyt katkolla. Tervetuloa takaisin Talkshown pääsiäisspesiaalin pariin. Nyt on pääsiäiden vietetty sen verran yksiavioisesti, että on aika puhua moniavioisuudesta. Meillä on vieraana Joonas. Joonas on polyamoristien puheenjohtaja Joonas Mäkinen ja hänellä on siis monta suhdetta. Ja tämä saattaa siis näyttää kyllitädin piirrokselta, mutta kyse onkin kullisedän piirroksesta. Oli pakko. Oliko pakko? Anteeksi. Oliko pakko, Tuomas? Mutta joka tapauksessa siis tässä keskellä on siis Joonas, tässä on hänen tyttöystävänsä, tässä on tyttöystävän mies, jolla on lapsi, tässä on tyttöystävän tyttöystävä ja tässä on Joonaksen pari muuta suhdetta. Siis kuinka monen ihmisen kanssa olet siis tällä hetkellä intiimissä kanssakäymisessä ylipäätään? Oikeastaan vain yhden, mutta kaksi on tämmöisiä perspective ehkä tulevia. Katsotaan, mitä niissä tapahtuu. En myöskään osaa lukumäärästä kyllä sanoa, että siis tähän saattaa muuttua minä hetkenä hyvänsä. Oletko sä tämän miehen kanssa?
En. Mikset? Kysehän on siis kuitenkin parisuhteesta. Vaikka olisi monisuhteisia ihmisiä, niin ne on kuitenkin aina kaksi ihmistä, jotka on kiinnostuneita toisistaan, muuten se homma ei pyöri. Ja onhan se nyt vaan hemmetin epätodennäköistä, että jos sulla on kolme henkilöä siinä, niin ne olisi kaikki kiinnostuneita toisistaan. Ja lisäksi, jos sulla on kolmikko, niin se vaatii vähintään yhden biseksuaalin. Niinpä. Ne ihan hemmetin monimutkaisesti. Kyllä tämmöisessä vanhassa niin kuin maatalous Suomessa oli helpompaa tällaiset jutut. Tietysti se auttoi ihan hirveästi, että kuoltiin jo niin kuin 50-vuotiaana. Olihan se helppo, että näistä ei puhuttu, niin. Vaan laitettiin vaan maton alle kaikki. Kyllä. Siis, mä kutsuisin tuota kaaviota, en halua mitenkään loukata sinua, sanon vaan arvokonservatiivina, että tuo näyttää ihmissuhde ongelmalta. Mm. Siis se on erittäin monimutkainen systeemi, ja jos ajatellaan esimerkiksi niitä kokemuksia, joita on joistain hippikommuuneista, ja Matti Kurikalla muistaakseni oli tuolla jossain Yhdysvalloissa vai Kanadassa, tämmöinen sosialistinen ihanneyhteisö suomalaisella kaverilla joskus 1900-luvun alkupuolella, niin siellähän se myös kaatui näihin mustasukkaisuusjuttuihin. Kommunit usein kaatuu niihin, että kun me sanotaan niin kauniisti, että ketään ei saa omistaa, niin syvään rakkauteenhan kuuluu omistamisen halu. Niinpä. Esimerkiksi mä oon huomannut joskus, että hirveän monesti miehet kertoo semmoista, että kun nainen ei päästä niitä mihinkään ja ne ei saa lähteä kavereiden kanssa kaljalle. Mulla on päinvastainen ongelma. Se mun rouva päästää mut aina minne vaan. Ja musta on vähän epäilyttävä. Siis, että niinku, eikö se toisi vähän olla musta mustasukkainen? Siis kyllähän mustasukkaisuus on, sehän on kohteliaisuus, ei kookki. Riippuu aika lailla tilanteesta, hyvin paljon erilaista mustasukkaisuutta ja kyllä niitäkin monisuhteisissa jutuissa on. Minkälaisia mustasukkaisuuksia teillä on tullut monisuhteisuudessa? Siis mun suhteessa ei ole tullut mustasukkaisuutta. Mä en ole kertaakaan ollut huolissani tai jotenkin vaivaantunut siitä, että mitä mun tyttöystä tekee aviomiehensä kanssa tai kenenkään mun kanssa. Mutta tämä on mun keissini. Niin. Mä semmoisia tapauksia tiedän, että koska ehkä jonkinlaisia rajoja ihmisellä kuitenkin tulee vastaan sinne, että monta suhdetta niillä on, ja? Niin joskus joku joutuu ehkä päättämään, että nyt mä joudun jättämään nämä parisuhdetta, kun mä keskityn tällaiseen jonkinlaiseen yhteen tai kahteen tärkeämpään. Ja silloin joillakin voi tulla vähän semmoinen, että nyt me ollaan heittämässä syrjään ja voi tulla mustasukkaisuus. Eli niin kuin bisneskielellä niin kuin keskitytään ydinosaamisalueeseen. Eli siihen, että ei voi, niin kuin sehän on hemmetin raskasta pitää monta suhdetta. Ajatellaan, että joillekin sopii yksi, joillekin useampi. Ajatellaan oikeasti, niin kuin, anteeksi, nyt tulee... Pyydän anteeksi, tämä on sovinistinen kommentti, mutta kun te tiedetään, että naiset on huomattavasti älykkäämpiä kuin miehet, hyvässä ja pahassa, mutta naisten kyky abstraktia ajatteluun on ihan käsittämätön. Siis se, niin kuin se, että mitä toi ajattelee tuosta, joka taas mitä se ajattelee tuosta, niin se on niin kuin sekavampi kuin tämä kaavio. Niin väitätkö, että silloin kun naisia ei ole esimerkiksi suhteessa, että siihen ei tule ihan käsittämätöntä peliä mukaan? Ei tule käsittämätöntä peliä, kun niistä keskustelee niistä asioista. Miten te keskustelette niistä? Jos näytät vielä sitä... Hienoa kaavinta siinä. Niin yksi asia, Ruben, mikä sulla jää täysin kokematta, eräs aivan mahtava, uskomaton kokemus. Mutta jää paljon asioita kokematta elämässä. On se, että siinä vaiheessa, kun näitä ei ollut, näitä kahta kokeilua, tai kuinka monta niitä tässä tuleekaan. Pointti on se, että mä pystyn keskustella tämän Ossan kanssa siitä, että hei, mä haluaisin mennä treffeille jonkun kanssa. Mä haluaisin, että olisi joku muukin suhde. Niin kuin sen verran löytyy tätä rakkautta jaettavaksi. Ja sä et ole kokenut sitä, että mun tyttöystävä tukee tätä. Eli sit voi yhdessä juonia siinä, että niin, tuotahan ne löytyy ja tonne voi mennä ja se on ihan mahtavaa. Tästä tuli juuri... Minusta tämä, mun korvissani arvo konservatiivina tietysti, ja mikä varmaan kauhistuttaa monia heteromiehiä, niin heteroiden edustajana täällä yksi ja viisi heteroiden edustajana. Miettikää 15-vuotiaat, kummalaiseksi haluat. Niin mun täytyy sanoa, että tämä kuulostaa ihan kornilta. Mm. Siis se, että siinä käydään jatkuvia keskusteluita ja sitten siinä, toihan voidaan tulkita myös kiusanteoksi. Mm. Että mun tekisi mieli vähän mennä tonne, mun tekisi mieli vähän mennä tänne. Sehän on peliä. Tuossa tulee väistämättömästi peli. Mä en sano ollenkaan, että se saisi elää ihan niin kuin sä itse haluat, mutta minusta ihan suoraan sanoen se näyttää peliltä. Juuri tuli tilastotutkimusta siitä, että suomalaisten yhdyntäfrekvenssi on vähentynyt. Me harrastetaan yhdyntöjä liian harvoin, ei pysytä tavoitteissa ollenkaan. Mikä on tavoite? Valtion asettava, kyllä nyt useammin pitäisi kuin mitä tässä Väestöliiton tutkimuksessa, mutta ihan niin kuin suora kysymys, Joonas, siis kuinka usein sä olet seksuaalisessa kanssakäymisessä? Tee nyt kaikki niin kuin Prismassa kärryjä työntelevät heteromiehet edes vähän kateelliseksi. Haluatko kuukauden keskiarvon vai viikon keskiarvon? Mä haluan viikon keskiarvon. Tällä hetkellä se on nolla. Okei.
Miten sä saat nolla tuolla yhtälöllä? Miten sä voit saada juuri nolla? Sen takia, että ihmissuhteet on hyvin paljon erilaisia. Joo. Sä voit sanoa, että joku on hirveän korni ja siellä pelataan. Joinnekin siis ihmissuhde on ihan pelkkä romanttinen asia. Aseksuaaleillakin voi olla hyvin siis useita eli suhteita. Eli tavallaan haluat niin kuin suhteista sen kaikkein huonoimman puolen. Kaikki niin kuin mustasukkaisuuspelit, naisten PMS-oireet, riidat, kaikki sen skitsoilun ja kamalunen, mutta sä et saa seksiä. Oikeastaan sitäkin on tapahtunut, että kun joku nainen tiedostaa sen, että nyt on vähän huono hetki jostain syystä, joo, oli nyt sitten PMS tai muut, niin ihan tietysti voidaan että niin tehdä semmoinen, että no ehkä sun kannattaisi olla jonkun muun seurassa tällä hetkellä. Et ei se ole sinänsä niin kuin huoneen juttuja. Mäkin olen käyttänyt tuota kommenttia joskus, että ehkä sun kannattaisi olla jonkun muun kanssa, mutta mä en ole tarkoittanut sitä tosissaan. Mutta me tarkoitetaan. Niin. Mutta siis, että mä en ymmärrä, minkä takia tämä polyamoriittinen yhdistys on perustettu. Siis, että mitä vastaan te loppujen lopuksi niin kuin taistelette? Mulla on sellainen käsitys, että olette perustanut sen yhdistyksen sen takia, että teillä olisi itsellenne paremmat markkinat. Hei, tästä me jatketaan katkon jälkeen. Tänään puhutaan siis polyamoriasta. Eikö se ole ihanaa, kun mä tällä jenkkityylisesti aina myyn tätä eteenpäin, niin kuin Amerikan Yhdysvalloissa? Pysykää mukana puhetta seksistä katkon jälkeen. Tämä kaavio ei ole siis Ilkka Kanervan elämä, vaan siinä on meidän Joonas Mäkisen kaaviot. Kohtea. Tervetuloa takaisin Tuomas Enbos Talkshown pariin ja tänään me puhutaan siis polyamoriasta. Ja ennen kuin menette katsomaan sanakirjasta, mitä se tarkoittaa, niin se on siis sellaisten ihmisten, jotka haluaa paneskella monen kanssa, niin keino selittää se jotenkin hienolla tavalla, keksimällä sille joku hieno nimi. Polyamoria siis, monirakkaus, polyamor. Freud, nuoret, hän oli monessa asiassa erittäin väärässä, mutta yhdessä asiassa hän oli, Sigmund Freud siis, oikeassa. Hän sanoi, että tämän länsimaisen sivistyneen yhteiskunnan tärkein pointti on se pidätetty seksuaalienergia. Siis se, että me ei paneskella miten vaan me suunnataan se energia johonkin muuhun. Esimerkiksi rahan tekemiseen, vaurastumiseen, bemareiden ostoon, isoihin taloihin Espoossa. Kaikki muihin vastaaviin asioihin. Mutta siis pointti on se ihan oikeasti, että siinä on joku syy, miksi me ei naida miten vaan me ollaan järjestäydytty johonkin ryhmiin. Mitä mieltä sä oot tästä väitteestä, Joonas? Aika jännä väite sinänsä, koska ihmisethän todellakin haluaa olla juuri ihan miten haluaa. Ja mä sanoisin, että nykyään tämmöiset yhteiskunnalliset normit ei oikeastaan vastaa sitä käsitystä, miten ihmiset haluaisi olla. Tehni, koskaan normithan on lähtökohtaisesti jotain, että me halutaan olla parempia, mitä me oikeasti ollaan, mikä on hyvä juttu. Siis se, että ihminen tavoittelee jonkinlaista kauneutta ja hienoutta ja siveyttä, niin vaikka siihen ei pysty, niin eikö se ole kuitenkin hyvä juttu? Niin, siis tässä, kuten monessa musiikkiasiassa, on kysymys aika paljon siitä, että mitä on vapaus, jos sulla on täydellinen vapaus, jos ei ole mitään rajaa. Eihän vapaus merkitse enää seksuaalisesti, kuten ei muutenkaan enää yhtään mitään. Vapauden pointti on se, että ei kuitenkaan mene rajoittamaan muiden vastaavia vapauksia. Joo, ja mä en rajoittaisi sun vapauksia ja järjestää sun ihmissuhteet niin kuin parhaaksi näet. Enkä sano sitäkään, että minun tapani järjestää omat ihmissuhteeni on ainoa mahdollinen ja paras välttämättä. Hyvät ihmiset, tässä on esimerkki nytten yksiavoisesta heteromiehestä, joka on täysin toteuttanut Polyamoria ry:n tarkoituksen, eli hän hyväksyy ja tunnustaa, että tällaisen ihmisen olemassa, mutta ei kuulisi. Mä tulisin tuohon sekasotkuen sanomaan teille, että hei, te ette saa menetellä näin. Kukaan ei nykyään tuomitse mitään. Siis meillä on, niin kuin missä me oltaisiin, jos meillä ei olisi kristillisdemokraattia Päivi Räsästä? Siis tämä maa olisi niin tylsä. Päivi Räsänen on pieni valon pilkahdus, että joku sanoo edes johonkin ei. Ja Päivi Räsäsen niilomies esimerkiksi sanoi vähäkaista lehtihaastattelussa, että homoliitot on pieni askel kohti polyamoriaa. Ja hän niin kuin lähti tätä kautta lähestymään tätä. Siis, tabut murtuu, myytit murtuu. Ja ihmiset on aina homoilu, ihmiset on aina ollut monen kanssa. Mutta miksi pitää olla järjestö, jossa sitä jotenkin halutaan sitä yhteiskunnallista puolta heiluttaa? Ihan vaan sen takia, että me ollaan ehkä hirveän perisuomalaisia, että jotenkin se yhdistys on semmoinen pakollinen ja hyvä tapa viedä asiaa eteenpäin. Mitä te haluatte sillä yhdistyksellä?
ramuttaa avioliiton. Oikeastaan eihän sun tarvitse tuoda avioliittoa lainkaan tähän keskusteluun välttämättä mukaan. Jos ihmiset vaan haluaa olla keskenään, sehän riittää. Mutta joku esimerkiksi saattaa nyt kotona kuulla tästä ja jättää sen takia vaimonsa. Epäilin tuolle, että näin ei tule tapahtumaan. Jos joku katsoo, että rakastat vaimoasi, niin pidä hänet, mutta jos keskustelette asiasta, niin ehkä voi jonkun muunkin kanssa silloin viettää aikaa. Mutta kun mäkään en ymmärrä niin kuin tätä, että suomalaisethan on tehnyt syrjähyppyjä, niin on ollut kaiken maailman ihmissuhdejärjestelmiä täällä noin niin kuin epävirallisesti. Niin miksi tämä pitää nyt niin kuin jotenkin rekisteröidä ja sille pitää keksiä nimenomaan sivistyssanaa? Se syrjähyppy, ajattelin, jos syrjähyppyjen tekijät tekisi niin kuin oman ry:nsä. On olemassa tietty genre homoseksuaaleja, jotka, mä en ole tätä mieltä, mutta tietyt homot on sitä mieltä, että ennen oli paremmin, kun homous oli jotenkin salaista. Ja eikö se syrjähypyn pointtiikin on nimenomaan, että se on kielletty ja salaista. Jos se olisi jotenkin ihanaa ja sallittua, niin siitähän menee se pointti. Niin tavallaan vietti tämän ilon. Siis kyllä, polykin voi tehdä syrjähyppyä. On jo erillinen asia, onko se avoin niistä jutuista. Okei, nyt tämä menee niin abstraktiksi. Tuossahan loukkaantuu kaikki. Siis kun normaalisti loukkaantuu yksi osapuoli, niin tuossa nyt loukkaantuu mulla mukaan, kun sä teet syrjähyppyä 1, 2, 3, 4, 5 ihmistä. Paitsi tässä tilanteessa vieraani kukaan. Joonas Mäkisen avio, tai mikä lie polyamoria suhde kaavio. Tässä on Joonas, tässä on hänen suhteensa. Ja hänellä on suhteita näihin kaikkiin, paitsi toivottavasti ei tähän lapseen kuitenkaan. Ei, niin, oikeastaan eikä noihin kahteen muuhun kaikkeen. Eikö miehen, okei. Okay. Täytyy nämä nykyään selvittää kaikki asiat. Mutta miten tämä tästä niinku jatkuu? Miten sä haluat seuraavaksi? Avioliitto ei sinänsä mua kiinnosta tällä hetkellä. Eli se ei ole nyt niin kuin seuraavan tuleva juttu, mutta mä haluaisin, että täällä nyt vahvistuisi nämä parisuhdetta kyllä. Tai voisi tulla joku uuskin, ei mulla sinänsä varaa. Mä katson, että mulla resursseja kyllä pitää ehkä 2-3 aika hyvin päällä. Joillekin missä sulla on niitä resursseja? Oikeasti tämmöinen ylemmän keskiluokan mies, mullakaan ei olisi varaa elättää korkeintaan yhtä naista. Eri asia sitten, asuuko jonkun kanssa yksin niin avioliitossa ja ovatko nämä muut myös polyja? Mutta haluan sanoa tähän loppuun yhden asian yksiavioisuuden puolustamiseksi. Mehän monesti vitsaillaan siitä, että hienoa, jos olisi moniavioisuutta, mutta niissä maissa, joissa sitä on, niin täytyy muistaa, että yhdellä miehellä, jos on vaikka 5 vaimoa, niin hirveän usein on sitten 4 miestä, joilla ei ole vaimoa ollenkaan. Siis yksiavioisuus on hyvin sosiaalidemokraattinen tapa tasata sitä, että kaikki saavat jotain. Eläköön sosiaalidemokratia! Tällä viikolla hienoja vieraita. Meillä on muun muassa Suomena Marko Bjurström, myös kiinteistökuningatar Kaisa kertoo kaiken torstaina. Huomenna nähdään 20:00 ja Voisella uusintana 22:30. Hyvää pääsiäisen jatkoa.